sisään. Patrik Hodorenko aloittamassa. Jakob Stenqvist. Laidalle Hodorenko. Ja Celia nousee! Ja jos tilastus, niin tämä on sellainen. Liukuu perään. Kousa laidan kautta. Kivenmäki pääsee etenemään. Alex Peters edessä. Ville menee sinne maalille. Petman ja Ville hakee. Ja sitten tulee vastaan. Tulee Airola. Airola tulee edelleen. Sieltä taas vähän kiekko viimaa ja sen jälkeen Airola malttaa. Let's go, Kuvasta tavallaan Santeri Airola ensimmäinen.